saatu meidät matkan mettälle. Et ota sitä matkan. Se on liian pieni vielä. Aleksin pitää jäädä auttamaan siskoa. Akko jo hommia. Minä tahon mettälle. Täytyyhän pojan päässä. Sillä on mettäveret suonissa. Menee hakemaan vaatteja ja olemaan laavulla yötä. Komia mehto. Niin on. Hyvä täällä mettässä olla. Ritte oma herransa. Ei ole kukaan komentelemassa. Ai saatana, kun ottaa selän päälle. Eiköhän saata vähän ylempää. Mutta jos siitä tulee sanomista. Paskat sitä mitään tuo. Päivä. Terve, terve. Voi saatana, eihän tämä käy alkuun kappalettuna. Tämähän on puun sotkemista. Nyt tuli vähennyksiä. Elä helvetissä tee vähennyksiä. Meillä pelataan täällä yhtiön säännöillä. Jos ei se tyytytä, niin hiihtäkaa muualle. Yhtiö perkele. Saatana kyllä. Muutaman sentin takia rupesi vähennyksiä tekemään. Työmies selkävähästä revitään kapitalierro ja voitot. Ja on tainnut käydä Hammaksen kuisma kuuntelemassa Punasaukkosen agitaatiota vankilässä. Saakko ne puhuu totta? Ei ne välitä meidän terveydestä. Minullakin on noija nuoli selässä, saatana. Ja tuokin ukko kuolee kohta tuperkkeliin perkele.
Ei täällä kenenkään pakko ole olla. Mikäs äijä se tuo? Vittuileeko se? Ihina-Pekan poika. Moskuksi sanovat. Kävikö pahasti? Tilikka meni, saatana tämmönen savottu. Saapikohan tähän istua? Sopii asia. Miten sulla Kuisma se nili? Se on parempi. Nää kyllä olisi voinut käydä pahemmasti. Zdrasti. Oho, vodka! Arvaanko sitä ostaa? Otetaan. Huomenna työtä. Lääkkeeksi. 3 pulloa. Mitä maksaa? 5. Arvo maksa sinä. Tämähän on minun potti. Tulee pelivelkaa. Korjaa talteen. Mitä helvetin myrkkyä se ryssä meille möi? Näissä hommissa niin perkeleesti. Sama tää. Onnikois kuoleman tauti. Mitä helvetin ruokaa se tämä on?
Tällä poronkusemalla liemelläkö meidän pitäisi jaksaa töitä tehdä? Ei saatana! Siisti jätkä suusta ja pesen sen saippua. Ei ole minun vika, ettei ole lihaa käytössä. Mikä perkeleen työmaa se tämäkin on? Ruoka on kelevotonta mäskiä ja rosvot pyörii miesten laavuilla. Meiltä apokasa vietiin rahat viime yönä. Rapulaisia miehiä. Juovuksissa olette hukanneet rahanne. Täällä mitään rosvoja ole. Lihan kuljetuksessa on joku este. Pyrimme korjaamaan asian. Onko sitä hartsuherraa näkynyt? Ei ole. Eikö se nyt taas ryyppäämään? Osaako se mosku lukea ja laskea? Saatan osatakin. Lähdet matkaan. Se meni nyt sinulle tämä hartsuherran homma. Ja Henri lähtee mukaan. Vai tuosta jätkästä ne hartsuherran tekevät? Mitähän siitäkin tulee? Osanneeko tuo edes kirjoittaa? Tupakkia, chajua, ohraryyni, kahvia. Kun jätkät tulee ostoksille, niin minä hoidan kirjanpion ulkopuolella. Ja sinä annat minun käskystä tavarankojusta. Kethän ei lasketa sisäpuolelle varastamaan. Onko selvä? Selvä on. Seuraava. Kahvia ja tupakkaa. Kahvia ja tupakkaa. Isottelee saatana. Niinhän tuo tekee. Seuraava. Onko sitä hartsuherralla viinaa myynnissä? Ei ole viinaa. Anna sitten tupakkaa ja kahvia. Sinä olet pelivelkaa koko mies. Sinulle ei myyvä kuin rahalla. Älä saatana vittule minulle. Sopii yrittää. Mene ranttaan siitä. Seuraava! On sinä vittumainen mies. Kympikään ei kuseta työmiestä niin kuin mosku. Elähän uhoa. Poltan koko miehen porukasta. Aapo, hätä helvettiin. Lähet. Seuraava! Pane se kirves pois ja nosta ankkuri tai pojalta katkiaa kurkku.
Tulee liikaa meteliä. Saamme tukkijätkät niskan. Ensi kerralla nylen sinut ko hanhen! Pistin siihen pikkusen hyvän miehen lisää. Passaako se Moskulle, että jatketaan yhteistyötä samaan malliin? Passahan tuo, jos hinnoista sovitaan. Eiköhän me sovita. Otetaanpas tästä pikkusen. Matin talolle ennen pimiää. Korvase on vielä monta kilometriä. Niinhän sinne on. Tähän tämä kävelee. Ei ole Matin merkissä nämä porot. Täällähän on tuttuja liikkeellä. Ja ihan asseen kanssa. Onko isäntä kotona? On. Sisälläkö? Tässä. Tämähän on Ponkun Matin talo. Oli se. Vaan Ponku myi minulle. Jaa. Että sinulle myi. Aapo, Annapa se pullo. Suuta kuivaa tämä käveleminen. Tuo uittoherrojen hännystelijätalomme ei kyllä yöksi jää. Millä perkeleellä se talo jaustelee? Eihän sillä ollut kuin muutama poro.
Panepa sanoristi se peli soimaan. Ota alkajaisiksi sitä kunnon hörpyt, että sen alkaa sormet pelaa. Antaisit edes vähän jauhoja. Lapset on sairaat ja nälissään. En minä pysty teille jatkuvasti velaksi antamaan. Ja teidän niin ukot juopotteloo tuolla pihan perällä. Menisivät töihin, niin saas lapsetkin ruokaa. Saat nähdä, kun tulee vallankumous, että miten sulle käy. Kyllä menetät tavasti. No niitä Janni-Joutavia höpöttäjiä. No mitä Moskulle? Minulla olisi tuolla veneessä pari kalatiinua. Otatko vastaan? No onhan minä ruukannut ottaa. Paljonko nää tahot niistä niin? No, kahvia, leipää ja suoloja. Kyllä se järjestyy. Niin. Lähdetään tuonne talon puolelle. Isäntä käski tuo kahvia, tupakkaa ja tikkuja. Kuule, sä on tuo Mari nätti tyttö. Ota akka sitä itselle. Otatko turkiksi? Minulla olisi kotona ketunnahka. No onhan minä niitä aina ruukannut ottaa, vaan niistä ei nyt saa oikein hyviä hintoja kuule, kun Euroopassa iso sota on ja menossa, vaan voisithan sen viedä tuonne Venäjälle. Vaikka tuonne Murmanskiin, siellä sopii paremman hinnan. Niin Pekka! Tuo tänne, niin vie Moskun kanssa nuo kalatiinut tuonne kellariin. Selvä. Tuokin saatana mänttää ruokaa, kun porsasti. Meidän penikat näkee nälkää. Hei Mosku, tule työmiesten joukkoon, saat ryypyn. Se on herroja kätyri. Anna sitä pulloa. Saukkonen kokoaa kuulemma joukkoja Sodankylässä. Kapina tästä tulee, se on varma. Lähettekö Sodankylään? Kannattaako sinne lähteä? Ei tuukko ikävyyksiä niistä asioista. Onko se itse Jaurun Mitri? Mitäs Mitri tekee Suomen puolella? Ja kuka kysyy? Mosku. Tämä on vapaamaa kulkija. Ettei olisi vain suomalaisten poroja rajossa. Omia ovat porot. Jos paikkaat meillä päin, niin jopa sajut yhdessä.
Здравствуй, товарищ Mosku. Äläpä hipelöi sitä liipasinta. Anna se pyssy tänne. Perä edellä. Sanjak! Skuri! Itä! Hartsuherra taitaa olla kauppamatkalla. Ei pian lähteä yksin kauas korpeen. Saattaapi tulla karhu vastaan. Hyvät housut! Housut pois! Minua kehtasit lyövä kirveen hamaralla ottaa. Tietääkö Mosku, miltä tuntuu, kun päätä särkii? Kohta Mosku tietää. Sitkiä hanhi pehmiää kylmässä orressa. Mosku! Hyvää peskiä, hyvät housut! Kiitos kuormasta. Nahkat kelpaa hyvin myyntiin Venäjällä. Harasoo, Mosku! Kuka sinut on mukiloinut? Anna tupakka. Suomessa on vapaussota menossa ja sie vaan tunturissa punaisilla nolokkaan.
Lähdetään pirttiin. Punaisten päämaja Tampereella on luhistunut. Pohjois-Suomen osalta Oulun ja Kemin punakaartit on riisuttu aseista. Viime talven verisissä taisteluissa Tervolassa ja Torniossa punakaartit lyötiin ja kapinajohtajat teloitettiin. Satoja punakaartilaisia kuitenkin onnistui pakenemaan itärajan tuntumaan. Ja nyt nämä katkeroituneet ja kostonhimoiset rosvojoukot ovat meidän riesanamme. Suojeluskuntamme on onnistunut pitämään järjestyksen kylässä. Mutta sotilaallisiin operaatioihin meillä ei ole voimavaroja. Jotain pitäisi kuitenkin tehdä. Sillä rajan tuntumassa on paljon paliskuntien poroja rosvojoukkojen armoilla. Kurosen veljekset on lähtenyt jo kuukausi sitten vasomisaikkaan Martinkylästä, ettämään poroihan nuortilta. Eikä ne ole vieläkään tulleet takaisin. Rajan takkaa on kuulunut laukauksiakin. Ei sinne nyt taida olla menemistä. Saukkonen saattaa liittoutua alueella ennestään pyörineiden rosvojoukkojen kanssa, josta Moskulla taitaa olla enempi omakohtaista kokemusta. Joo, mie voi vahvistaa. Eihän sillä ollut kuin kalsarit jalassa, kun mie sen talvella tapasin nulkkaamasta rajan pinnassa. Oli törmännyt rupipään sakkin. Otta oli ruuhujeessa ja mies oli jäätymispisteessä. Pitääkö sitä nyt kaikille toimittaa? Olen ajatellut, että sinne lähtisi pieni iskujoukko partioimaan ja etsimään poroja. Vieläkö se tohtii Mosku sinne lähtiä? Saatan minä lähtiä. Voisin miekin lähteä, mutta kun on muuraushommat kesken. Myöhemmin kesällä saatan kyllä lähteä matkaan. Sinne pitää kyllä lähteä heti. Onko muita vapaaehtoisia? Saatan minä lähteä yksinkin. Helpompi kulkia huomaamatta. Tehän niin. Joo. Moskuhan se tuntee parhaiten tuon rajaseuvunkin ja eikä sillä ole perhettä huollettavana. Minä järjestän sinulle poliisin valtuudet. Raportoit minulle ja jos siltä näyttää, niin lähdemme sinne isommalla joukolla. Assen minä tarvitsen ja panoksia. Vieläkö se on Moskulla luku- ja kirjoitustaito Tallessa on. Hyvin opetit. Ja siitäkin on jo 10 vuotta. Onko niistä ollut mitään apua? On. Uitossakin oli Hartsu herra. Näinä aikoina ei taida olla apua kuin aseesta. Enempää minulla ei ole antaa. Nykyisin on pula kaikesta. Joku tulee. Mosku perkele. Lahtari ja kätyri. Mitä perkelettä? Hullukos sinä olet? Laukaus kuuluu talolle. Ampuvat meijäkin pian kapinallisen. Taidat olla oikeassa. Rätiä yhden mettäkämpän. Mennään sinne. Ollaan siellä niin kauan kuin tilanne rauhoittuu. Sinähän ootkin viisaampi kuin minä luulin. Vaan, on se niin sääli? Kuoli niin mukavasti hollilla.
Poikani! Anttura, minä tapaan sinut! Saatana, siellä on yksi mies! Mikä laukottaa? No, rosvat tuli, tappoi isää ja vei porot. Montako niitä oli? 5 niitä oli. Missä? Tuolla nyt on 3 kilometriä tuonne päin Kuttosen vaaran takana. Ota minut mukaan. Osaako ampua? Osaan. Minä olen käynyt isän kanssa mettällä. Jaksatko? Jaksan minä. Osku, auta! Kyllä. Pyssy! Pyssy! Olisiko? Kus piti mä Missä leiri, missä? Missä rupipää? Älä tapa! Menet kotiin samaan jälkeen. Tässä ei joua päälle katsomaan. Volga, Volga, madradnaya. Volga, ruskaya reka. Nie widać.
Kurupohja! Ja Riska! Jumalauta! Moskoon leiristä! Moskun perkele! Kriska! Kriska! Te menette tuohon suuntaan! Ja sinä menet tuonne! Mosku! Liity minun joukon! Meillä on samat veret suonissa! Kahdestaan olemme kuninkaita! Otamme pelliiltä ja jaamme tasan, niin kuin ensimmäiset veljet! Ei tuonut Mosku poroja tullessa. Ei tuonut. Ja ihan sillä tällä kertaa housut sentään jalkaan.
Se on tappanut kuulemma kolttia niillä reissuillansa. Yhdeltä he oli leikannut pää irti ja laittanut seipään nokkaan. Herra Jumala. Asseen kanssa, kun sinä otat tulijat vastaan. Sitä kun on kaikenlaista kulkijaa. Maailman väärällä. Talokin on sotkunen, kun savottakämppä. Vois tässä emännälle töitä. Oliko sitä Assiakin, kun kerta tänne asti tulit? Joo. Kaupalle tuli sauherralta sana, että sinun pitäisi heti mennä sinne. Joku sotaherra kyselee. Vai oikea sotaherra? Housuskin on polvista risat. Kyllä nyt me tässä mennään. Kyllä se on jokivarsia seurattava. On se melkoinen Pakanamaan-kartta. Ryssän raja riittää satoja kilometriä. Onko tuo se mies? On se. Liikkuu metässä kuin ahma. Ja yhtä pahan sisunen. Te olette varmaan se Mosku. Minä olen Wallenius, Lapin rajavartioston komentaja. Tarvitsen hyvän oppaan rajaseudulle. No olehan minä siellä kulkin. Olen minä kuullut. Pororosvojen perässä. No niinkin. Olen suunnitellut retkiä Venäjän puolelle. Haemme varastetut porot pois. Lähteekö Moskva oppaaksi? No helvetti, lähetään vain. Pystyykö Mosku näyttämään, mistä niitä lähdetään hakemaan? Tämä kartta ei taida näyttää oikein. Tämä ei ole järvi vai joki. Ja tämä vaara on etelämpänä. Tämä kartta vie väärään. Niinkö? Kyllä minä luottaisin enempi Moskuun kuin tuohon karttaan. Moskulla oli kuulemma viime kerralla ongelmia aseiden kanssa. Jos Mosku ottaa tämän lainaksi. Valtion puolesta lupaan, että tällä kertaa patruunat eivät lopu kesken. Siinähän on kivääri ja pistoli samassa paketissa. Mistä siellä tuommoisen lelun oot saanut? Walleniukselta. Terve. Wallenius. Selvä. Ali, terve. Kylänmiehiä ei sitten muita tullut. Ei tullut. Eihän ne olisivatkaan kon tiellä. Eihän ne koltat pölkää muuta kuin minua ja Moskua. Sanovat sinua pahaksi Moskuksi. Olit kuulemma laittanut pororusvon pään seipään nokkaan. No se vain on paskapuhetta. Sinulle sitä alkaa kerääntyä tuota nimeä. Mosku. Mikä tämä? Se on kolttien porojen räkkäsuoja. Tuota järveä ei ole kartalla. Missä me ollaan?
Siitä se on hyvä, mistä menemään. Onko vielä pitkästi? Kumparin takana. Jätämä porot tähän. Pihalla on liikettä. Tunteeko Moskun miehen? Minun housut. Silmäni terään. Siellä ne on. Piirtämme talon. Teire ja Miekka vasemmalta. Selmi menee mukaan. Me hoidamme Moskun kanssa pihalla olevat miehet. Välttäkää ampumista. Karvapöksymies on minun. Toimikaa. Näkyvät pois! Ne on kuiten minun housut, perkele. Aitassa on taljoja. Suomalaisia. Ja vielä minun puro. Pidätte vahtia. Helmi! Rosvot saatana. Pitäkää suunne kiinni. Alahan loilottamaan. Missä rumpipää on? Ja varastetut porot. Atan lähti vallankumousta tekemään. Entä porot? Tuolla 2 kilometrin päässä. Mikä miehellä on? Perkele paskattaa! Paskannat housui! Saatana! Kuljettaako Selmi sitten vankia? Käyttäkää mies tarpeen. Selvä. Pidetään tupakkatauko. Avaa vyö! No ei.